Tervetuloa karavaanarin kyydissä Nastolasta Ruuhijärvelle. Tällaisista maisemista sitten lähdetään ajelemaan kohti Ruuhijärveä, missä on aina kesäisin hienoja tapahtumia, muun muassa rockabillitapahtuma, varsin suosittu Amerikan autojen ja rockabillimusiikin ystävillä. Nyt ylitämme tässä juuri Karhusilla ja tässä jää iso kukkanen oikealle ja vasemmalle jää pikkukukkanen. Ja iso kukkanen rannallahan sijaitsee Pajulahden urheilu. Täällä kohta tullaan tuohon Kumian koskelle, missä on Kumian mylly. Ja sanoitko sä Vuokko, että siihen istutetaan nyt taimenia ja laitetaan se ihan luonnon koskeksi, että niin. Se voimalaitos, pikkuinen voimalaitos, niin hävitetään. Ja mutta ei sit itse rakennusta, koska sehän on museo. Siihen jää luonnollinen paikka sitten kalan kuteen, eli se voi lisääntyäkin aikoinaan täällä, mikä on saattaa hyvä. Olla. No nyt jo. Johan täällä ollaan töissä. Täällä ollaan töissä nyt ja tässä on siinä se Kumian koski virtaa, Kumian mylly on tuossa vasemmalla. Ja tähän tosiaan sit on tarkoitus, että ne istuttaa näille seudulle taimenta. Joo, rakennushan on pakko säilyttää. On museoviraston ala. Tää on oliks tää Vuokko Sylvänjärvi? Joo. Eiku Salajärvi? Salajärvi tämä ja tää laskee sitten tonne Ruuhijärveen. Mennään siitäkin tässä kyllä ja ohi. Kukkaseen. Ja Kukkaseen sekä että. Tää Kukkasesta tulee tähän. Niin päin. Salajärvi. Mikäs sit sanottiinko peltoa tolla lailla? Sängellä, niin. Salajärveä siinä edelleen vasemmalla. Ja peltokoppiin pääsee. Joo. Niin märkää vielä. Kyllä siinä jokunen viikko vielä menee ennen kuin alkaa lehtiä olemaan puissa. Märkää siellä keskellä. Mutta kaunista täällä on silti. Aina Portugalin huhtikuusta, mutta kyllä se on tämä Suomenkin huhtikuu ja kaunis vuoden aika. Kyllä se aika monessa kohtaa vilahtelee tuon Salajärven. Tossakin koko ajan. Tässä tämä Salajärvi ja Ruuhijärvi sitten kohtaa. Siinä menee pieni, onko tuo nyt sitten millä nimellä tuo joki? En yhtään istuttu mukaan laittaa. Joki on nimeltään Salajoki. Tullaan Ruuhijärvelle.
tänne jää. Erään kylän kuuluisuuden omakotitalo edesmennyt Pasanen asu siinä aikoina. Oli joskus työkaveri meikäläiselle rakennuksilla. Ahkera ja kova kaveri tekee töitä. Paremmaa nämä kyläläiset muistaa Pasasen vielä oikein hyvin. Tää niitten nuorisoseuran talo. Tässä on sitten Ruuhijärven rokkapillitapahtuma. Silloin kun se järjestetään. Ajelkaamme vielä muutama minuutti täällä Ruuhijärven kylän teillä kauniina kevätpäivänä aivan sinisen taivaan alla. Siinähän melko aakeen pellot. Jos tykkäät katsella matkavideoita, niin silloin kannattaa tilata kanavani. Kiitos sinulle. Mikäli pidit videosta, peukuta, tilaa kanava ja paina lopuksi kelloa.